Huomenta päivää. Videoblokkausta pitkästä aikaa. Eli ohjelman tekeminen alkaa tässä ihan pikkuhiljaa ja SM-kisoihin ilmoittautuminen piti tehdä jo eilen, mutta pääsi unohtumaan, mutta eiköhän siellä vielä tilaa ole. Ja mihin sarjaan ilmoittaudu? Se onkin aika hyvä kysymys. Luultavasti menee tuohon 100C:een. Tänä aamuna paino oli 94,2 kiloa, joten aika helposti tästä pääsi 90 kiinni, ei siinä mitään, mutta eiköhän noi on nähty nyt jo noin. Anteeksi, röyhtäisin, on just syönyt, kuten tavallista. Eiköhän noi on nyt nähty noin painon vetämiset niinku nyt ainakin vähän aikaa, niin mennään suosiolla siihen satkuihin ja kokeillaan onnea sitten siellä. Toki siellä tulostasokin on hurjempi, ei siinä mitään, joten punnertaa täytyy niin kuin hampaa tirvessä ja tapella, mutta se on tämän koko jutun suola. Sitä arvostaa asioita, kun ne oikeasti niin kuin saa tappelemalla ja silleen, niin kuin, että ne on ansaitusti saatu, niin silloin niitä pienempiäkin titteleitä varmasti, en sano, että mikä pieni titteli SM on, mutta niitä arvostaa. Ja ne jää mieleen. Ne jää mieleen vähän paremmin kuin sellaiset kisat, että sä oot ainut sarjassa ja sä meet vaan nostaa sit sinne. Ja teet nyt jonkun tuloksen ja tappelet tavallaan itse itteen vastaan, niin ne ei oikein jää mieleen sitten sellaiset, mutta titteleitä nekin. Penkkiseminaari tulossa lauantaina kello 12. Olkahan paikalla, sankoin joukoin mielellään. Ja ottakaa kaveritkin mukaan, sellaiset ketkä ei tee penkkaamisesta hölkäisen pöläystäkään, niin ainakin jollekin jotain jää tonne korvan taakse. Siellä tullaan oikeastaan vähän jakamaan tietoa, mutta kokemusta vuosieni varrelta. Ja yritän pitää se sille rentona, ei mitään luentoa tule olemaan varmaankaan, että yritän pitää se sille rentona ja vastaillaan kysymyksiä, jos kysymyksiä nyt sattuu tulemaan, varmasti tulee. Ja sitten kun on saatu höpötettyä tarpeeksi ja vähän tutustuttu toisiimme, niin käydään sitten siellä salin puolella vähän pyörimässä ja katsotaan, että vähän penkkitekniikoita. Jos on sellainen suhteellisen vähän jengi, sellainen kourallinen, niin varmaan pystytään pyöräyttämään jokainen siinä penkillä. Mutta jos on oikeasti aika paljon jengiä, niin aika typeräähän se on sitten, että jokaista ruvetaan siinä pyörittämään. Mutta katsotaan, vedetään lonkalta. Meikäläisellä ei oikeastaan minkäänlaisia muistiinpanoja ole koko hommaa, mutta vedetään lonkalta. Niin kuin mä sanoin, niin tästä ei todellakaan ole tulossa minkäänlaista sellaista istua ole hiljaa luentoa, vaan homma on suhteellisen tuttu meikäläisille ja siitä juteltavaa varmasti riittää ja tekstiä tulee. Ja asian haarat varmasti kääntyy välillä sinne vähän asiattomillekin puolille, mutta koitetaan pysyä aiheessa kuitenkin ainakin välistä silloin tällöin. Eihän tässä tämän kummempia. Huomenna pitäisi treenata olkapäät. Tänään on tyttären kanssa mennään elokuvateatteriin vähän katselemaan uusia piirrettyjä. Se on siitä hyvä, että tyttären kanssa pystyy aina käydä katsomaan uusimmat piirretyt. Tytär ritkee aina niissä lopuissa ja meikäläinen pillittelee. Ne on aika tunteellisia nuo nykyajan piirretyt. Tehty kyllä silleen, että meikäläinen tippa linssissä siinä sitten väkertää. Koitan hymyillä siinä, kun tyttö katsoo meikäläistä silmiä, että miksi sä iskä itket? Huomenna olisi tarkoitus tehdä vähän olkapääreiniä ja ottaa kevyesti. Koko tämä viikko on menty kevyesti. Ihan tarkoituksella, että kroppa saa vähän kerätä itseään ennen kuin ruvetaan sitten taas oikeasti tekemään voimaa. Että annetaan sellaista maksimaalista palautusta joka puolelle kehoa. Ja ensi viikolla sitten
ensi viikolla sitten niin otetaan taas se tuttu ja turvallinen 203 kertaa. Toivottavasti. Katsotaan sitten. Mulla vasemmassa tississä on sellainen ton kokoinen pieni kipeä alue. Huomenna tulee Paavo Paaso hieman katsomaan, että mikä siinä olisi niin kuin sitten mennyt. En tiedä, onko mennytkään mitään, mutta jostain syystä se on kipeä. Ei ole mitään verenpurkaumaa, ei ole mitään sellaista, mutta kosketusarka arastaa kyllä silleen. Ja se on tuossa rinnan sivulla. Täytyy vähän katsoa, että mikä se on. Ja muutenkin sitten haluaisin kaikki tällaiset pois niin kuin päiväjärjestyksestä ennen kuin ruvetaan tekemään voimaa, ettei ole suurimpia murheita, että annetaan mennä vaan sitten niin kuin ihan lepsakkaasti. Voimaa tehdään tässä tason SMI nyt ensi viikosta alkaen 7 viikkoa ja viimeisen viikon mä heittelen kiviä, eli siis otan sen ihan täysin offina. Ehkä pikkasen räjähtävää penkkiä otan sillä viimeisellä viikolla, mutta 6 viikkoa olisi tarkoitus niin kuin, tehdä kovia rautoja. Jonkunlaisia. Kun satasi tosiaankin mennään nostaa, niin tulostaso täytyy olla sen mukainen. Niin yritetään nyt sitten ainakin nostaa sitä tulostasoa ainakin sille samalle tasolle, missä se oli aikaisemmin tuossa voimakaudella. 6 viikkoa on kuitenkin sen verran pieni määrä, että siinä ei kerkeä mitään taikateppuja tekemään. Että se suurin tähtäin tulee olemaan kuitenkin siellä kesäkuun vaihteessa siellä Euroopan mestaruuskisoissa, niin siellä on niin kuin sitten se, missä taas koitetaan olla oikeassa paikassa oikeaan aikaan, taistella titteleistä ja olla se Euroopan ykkösnimi. Siitä olisi hyvä sitten jatkaa maailmanmestaruuskisoihin sitten. Mutta tehdään yksi asia kerrallaan. Nyt tosiaankin alkaa tulla vähän juttua vähän enemmän kuin on mistä kertoa. Ja en tiedä, tuleeko ihan niin paljon näitä videoblogeja kuin tuli viimeksi, mutta pyrin kuitenkin pitämään video blogissa mukana. En ihan pelkästään, mutta pyrin pitämään videoista mukana treeneinä ja sitten ihan tällaisena videoblogeina. Myöskin sitten nyt kun voimaa ruvetaan tekemään ja tavallaan saa painoa tulla. Mielellään paino saisi nousta tietysti aika korkeallekin, mutta kun ei halua saada sitä ylimääräistä fötöä liikaa. Tokihan sitä tulee jonkun verran, mutta ei liikoja. Niin ruokailu nyt sitten santsataan, eli kaloreita tulee sitten aika paljon. Ja siitäkin voidaan sitten höpötellä, kun nyt ensin keksitään, että mitä syödä ja milloin ja kuinka paljon. Niin. Tämä voimailun voimailijan ruokarakenne kuitenkin on hieman poikkeaa mistä näistä podareitten ravintogurujen jutuista hieman. Ei nyt mitään varmaan järkyttäviä määriä, mutta että itse olen huomannut ainakin omasta kokemuksestani, että hieman poikkeaa podareitten yleiskäytännöllisistä asioista. Mut kun siitäkin saadaan ensin vähän jotain päätöstä, että mitä ruvetaan tekemään sen kanssa, niin sitten höpötetään siitä enemmän. Ei tässä tämän kummempia. Tulkaahan Hämeenlinnaan todellakin Sporttimekan salille. Kello 12. On varmasti väsyneen näköinen, ollut tosi raskas viikko. On ollut kaiken näköistä investointeja, tehty aika isoja. Koitettu haalia asiakkaita joka puolelta. Muutenkin uusi vuosi, uudet kujeet sinänsä, että ei ole, itse olen aina sellainen ihminen, että en halua polkea paikallaan, vaan pyrin viemään asioita koko ajan eteenpäin. Että, niin kuin nytkin tässä työasiassa, niin haluan asioita niin kuin viedä eteenpäin, eli hieman laajentaa, hieman isontaa. Ei mitään riskaa pelillä otettuja asioita, mutta että investointeja tehtiin aika isolla rahalla ja pyritään siihen, että saadaan asioita hieman taas askeleen eteenpäin, koska järkeäkö siinä nyt on vaan polkea paikallaan ja näin poispäin. Pyritään tekemään asioita vaan paremmin. Mutta se työasioista, ne tuskin kiinnostavat teitä. Eihän tässä tämän kummempia. Todellakin, hieman on ollut
pois kameran edestä nyt tässä jonkun aikaa, mutta tulen olemaan taas. Eli kirjoitellaan ja kuvaillaan ja näin poispäin. Heihän siinä. Todellakin Hämeenlinna on Sporttimekan salille kello 12. Meikäläinen siellä aloittaa ensimmäisen seminaari. Katsotaan ketä kiinnostaa, ketä ei kiinnosta. Jebulis jep, ollaanpi kuulolla. Eikö tiedä?